Muutama vuosi sitten, just ennen helluntaita, jokin houkutti mua tarttuun kynään. Mutta kun mä olin saanut sen laulun valmiiksi, niin mä aloin miettiä, että siis uskaltaako tätä laulaa? Laulun nimi on Täytä mut hengelläs, ja siinä muun muassa pyydetään pyhää henkeä tuleen ja täyttää meidät. Ja mä aloin miettiä, että entä jos joku pahoittaa mielensä? Siinä tilaisuudessa on riparilaisiakin. Laulun nimikin on jo aika hurja. Kaikenlaisia tämmöisiä hulluja ajatuksia. Ja hulluimpana kaikesta, entä jos se pyhä henki todellakin tulee? Pyhä henki oli pitkään mulle vähän semmoinen kaksijakoinen mysteeri. Toisaalta vähän semmoinen kaukaiseksi jäänyt semmoinen johdattaja ja lohduttaja. Ja toisaalta vähän arveluttavakin kaikki ne armolahjoineen ja voimineen. Ja huhu kertoi myös kaiken maailman nauroherätyksistä ja kultahipuista. Mutta lopulta kuitenkin tarve voitti pelon. Mä täysin, että ei musta oo omin voimin elää niin kuin Jumala on tarkoittanut lastensa elämän täällä. Ei musta oo omin voimin rakastaan ja palveleen toisia. Ei musta oo omin voimin julistamaan rohkeasti sanaa. Saati tekemään tunnustekoja ja ihmeitä. Mä oon myös auttu ajatus siitä, että pyhä henki ei oo Raamatun mukaan vaan joku semmonen valinnainen lisävaruste. Vaan Jeesus nimenomaan käski opetuslapsia, että odottakaa, että saatte varustukseksi ne voiman korkeudesta. Ja Paavali sanoo, että lupaus pyhästä hengestä annettiin jo Abrahamille. Ja Paavali suorastaan käskee, että antakaa hengen täyttää itsenne. Jumalan pelastussuunnitelma ei siis lopu siihen, että me saadaan synnit anteeksi Jeesuksen tähden, vaan siitä se uusi elämä yhdessä Jumalan kanssa vasta alkaa. Ja pyhä henki on se, miten me eletään yhdessä Jumalan kanssa. Raamatussa sanotaan, että me ollaan samaa henkeä Jumalan kanssa. Pyhä henki on Jumalan oma henki meissä. Pyhä henki on siis Jumalan suunnitelman ytimessä. Tämän laulun taustalla on useampi Raamatun kohta. Yksi niistä on apostolien tekojen 4. luvun 30. jae, jossa opetuslapset rukoilee, että ojenna kätesi niin, että sairaat paranevat ja tapahtuu tunnustekoja ja ihmeitä pyhän palvelijasi Jeesuksen nimessä. Ja kun he oli rukoilleet näin, niin he täytty uudelleen pyhällä hengellä ja sai jälleen voimaa julistaa sitä sanaa. Toinen kohta löytyy myös apostolien teosta. Se on 14. luku ja 3. jae. Ja siinä sanotaan, että Herra vahvisti armonsa sanan tunnusteon ja ihmeen. Tunnustajat ja ihmeet on siis jotain, mitä Jumala haluaa tehdä täällä meidän kautta. Mutta me tarvitaan pyhä henki myös ihan siihen arkiseen elämään. Siihen, että se Jumalan rakkaus näkyy meissä. Että me ei vaan jotenkin yritetä hirveästi itse muuttua ja pinnistellä ja ponnistella, että elettäisiin kunnollista elämää tai matkittaisiin Jeesusta. Vaan että se Jumalan elämä tulisi meissä näkyviin. Että Jumala saisi vaikuttaa meissä, että Jumala saisi hallita meitä henkensä kautta. No, jos silti vain epäilyttää, niin kannattaa muistaa, että Jumala tietää ja tuntee meidät läpikotaisin. Hän on rakkaus. Hän ei halua pelotella meitä, vaan pitää meistä huolta ja antaa meille sen, mitä me tarvitaan. Pyhä henki on siis annettu tarpeeseen. Että me ei oltaisi orpoja tämän maailman keskellä, vaan saataisiin elää tätä elämää yhdessä meidän taivaallisen isän kanssa. Toivottavasti uskallat siis laulaa mukaan tämän seuraavan laulun. Sua Herra tarvitsen ja kaipaan elämäni, sinua janoan mä sieluni. Sinua voi muuttaa sisimpäni, en elä niin kuin lapses kuuluisi. Siksi pyydän, täytä mut hengelläs. Sua Herra tarvitsen ja kaipaan elämäni. Sinua ja nuon mä sinun.
6 plus.